tervehdys. Onko vapun jälkeistä elämää? No, on tietysti vappu. Sää oli mitä mainioin, mutta ei nyt sentään mikään kaikkien aikojen vappu, niin kuin jotkut ovat innostuneet sitä kuvailemaan esimerkiksi niinkin hiljattain kuin 1993 Tampereella oli pitkästi yli 20 astetta lämmintä vapun päivänä, joten siinä sitä vähän vappusään mallia. Viikon uutisaihe on tietysti ollut tapaus Vornanen. Perussuomalaisten kansanedustaja Timo Vornanen on epäiltynä ampuma-aserikoksesta Helsingin keskustassa. Ja tarkkaan ottaen hänhän ei enää ole perussuomalaisten kansanedustaja, koska torstaina hänet erotettiin perussuomalaisten eduskuntaryhmästä. No, edustaja Vornanen on kriisiviestinnän käsikirjan mukaan, hänellä olisi kaksi vaihtoehtoa, nöyryys tai hiljaisuus. Ja näistä kahdesta vaihtoehdosta hän ei ole valinnut kumpaakaan, vaan on esiintynyt hyvinkin uhmakkaasti. No, mehän emme nyt tiedä tapahtumien kulusta aivan kaikkea. Esimerkiksi se on vielä selvittämättä, että mitä Vornanen veti, siis karaokessa. Veti mitä veti, mutta tuskin ainakaan Johnny Cashin kappale, että Don't Take Your Guns to Town. Sitten pitäisi tälle yhden hengen eduskuntaryhmälle löytää nimeksi joku mutkaton vaihtoehto. Olisiko mitään vaikka suomalaisesta elokuvahistoriasta ammentava Yön Timo? Tarkkaavainen kansalainen on pannut merkille, että kadun kulmiin on taas ilmestynyt vaalimainostelineitä, paitsi tietysti niillä paikkakunnilla, jotka ovat nokkelasti pitäneet edellisten presidentinvaalien vaalimainostelineet paikallaan odottamassa eurovaaleja. Ja näinhän se on, että äänestysluettelot napsahtivat kiinni vapunaattona ja nyt sitten kuukauden verran odotellaan ja käynnistellään kampanjaa. Suomi saa lisäpaikkoja niin, että tällä kertaa valitaan 15 ja ensimmäisen Ylen kannatuskyselyn mukaan lisäpaikkoja olisi tulossa kokoomukselle ja kannatustaan edellisistä vaaleista reippaasti kasvattaneille sosiaalidemokraateille, nyt ainakin SDP nousussa siis ja vihreät puolestaan laskussa. Ja ainakin nyt näyttää siltä, että vihreät saattaisi menettää yhden paikan ja sitten myös ruotsalainen kansanpuolue, sen ainokainen Nils Turvalsin paikka on vaaravyöhykkeessä, mutta vaaleihin on tietysti vielä kosolti aikaa. Ja ehkä se suurin kysymys taas kerran eurovaalien ollessa kysymyksessä on se, että millä ihmeellä kansalaiset saisi niistä kiinnostumaan. Tampereella jääkiekon Suomen mestarin Tapparan mestaruusjuhlat yhä jatkuvat, mutta Helsingissä punotaan jo uusia juonia Tapparan mestaruusputken katkaisemiseksi jatkossa. Nimittäin jatkossa SM-liigan pudotuspeleihin osallistuu peräti 12 joukkuetta ja sehän tarkoittaa sitä, että pahimmillaan jollekin Tapparalle tulee viikkojen odottelu ennen kuin päästään niihin tosipeleihin, mutta hyvääkin näissä uudistuksissa on, että vaikka nyt ei ihan 24 tai 48 SM-liigajoukkueiden määrää kasvatettaisi, niin SM-liiga kuitenkin avataan ja liigakarsinnat palaavat. Ja hyvää tässä on se, että ehkä jonain päivänä liigassa nähdään myös Suomen jääkiekkoliiton mestari Iisalmen pelikarhu.